syntyi poika säteen alla. Päivän takana, huutamatta, tuskaansa ilmoille päästämättä. Jumala on niin ihana ja armollinen. Totisesti se saa. Vanhimmasta saa vähintään 10 000 dollaria. Muista kolmessa päivä. Paitsi pienimmästä. Ennen tie oli työ. Nyt se on mahdollisuus päästä pois. Silti kaukaiset tähdet eivät puhu minulle. Kaupunki on nekropolis. He ovat ne riivejät. Mulla oli kerran poika, mutta se kuoli tuberkuloosiin Pariisissa. Se sanoi, että sen nenästä tulee lihaa ja näkkiä. Pirkko on kauhea paskan puhuja. Sillä on suuri suu, mutta pieni pää. Tämä on aamun sarastusta pihlajanoksien ja jumaläidin nimeen. Nousemme tyhjästä tyhjän päälle ja pidämme tuulesta kiinni. Syntyi poika suden aikaan. Kulki kohti valoja taivaan. Vaskista sähköä silmät täysi. On yö. Nuku vielä.